Tekniikkaohjeet on sellainen asia, jota nuoret kysyy paljon, esimerkiksi meidän nettipalvelussa nuorille. Ja se on hyvin ymmärrettävää, eli tekniikan kautta yritetään ottaa haltuun jotain semmoista hyvin herkkää ja haavoittavaa, aika isoakin asiaa, haasteellista asiaa, eli seksiä. Mutta minkä takia taas sit tekniikkaohjeita ei voi antaa, on sen takia, että se tekniikka on hyvin toissijasta. Eli tärkeintä olisi se, että oppisi olemaan sen toisen ihmisen kanssa ja oppisi ilmaisemaan, että mitä mä tartten ja mitä mä kaipaan ja myös kuuntelemaan sitä toista. Eli ei voida antaa vaikka vastausta siihen, että mistä kaikki miehet nauttivat tai minkälaisesta kosketuksesta kaikki naiset tykkäävät, vaan se on hyvinkin paljon vuorovaikutustilanne, jossa opetellaan ja etsitään ja mokaillaan ja onnistutaan yhdessä.